Vares. Jussi Vares. Sähän on nykyään tommonen yksityisetsivä. Mulla olisi hommia. Hyppäät autos ja päräytät Poriin. Mikä keikka tää on? Haluatko tietää vai? Halu. Sua epäillään murhasta. Se raato löytyi vasta maaliskuun lopulla, kun lumet alkoi sulaa. Siksi sä oot täällä. Etit syyllisen ja hommaat mun rehellisen käytettyjen autojen kauppia maineen takas. Mihin sä muuten pyrit? Mua alkaa vituttaa sun naama. Mua se on vituttanut jo 20 vuotta, mutta minkäs teet? Sä tiedät asioista, joista mä oon kiinnostunut. Mitä täällä tapahtuu? No mitä? No niin, nyt se on palkannut joku yksityisetsivä. Niin, alkoi heti muutakin kysellä. Se olisi pitänyt tajuta rajassa jo kauan aikaa sitten. Nyt se on kato liian myöhäistä. No miksi ne sua epäilee? Mä en oo oikeesti tyttö. Onks kukaan koskaan kertonut sulle, että sulla on todella mielenkiintoinen perse? Hei. Pori. Hiljaa! Heräty! Vedä houstilkkoihin. Mikä vittu teitä porilaisia oikein vaivaa? Noista sun turinoista se ei oikein auennut mulle, että kuka sen loppujen lopuksi tappoi.